nyt taas pitkästä aikaan pelataan Mario Kart Racingia. Mä en tiedä miksi mä laitan sen Racinkin, se vaan kuulostaa niin hyvältä, vaikka se olisi oikeesti Mario Kart Wii oikeesti. Mut joo, meillä on taas tänään täällä Toomas. Ei. Noin. Ja siksi miksi nyt Mario Karttia ei ole vähän aikaan tullut, itse voisi laittaa tuonne pois. Mut siis miksi Mario Karttia ei ole nyt tullut vähän aikaan on, koska mä vedin tän läpi ja sitten yksi mun video oli viallinen, mä jouduin poistaa sen. Me tehdään nyt kaikki nää uudestaan. Toivottavasti se kelpaa. Sitten mun pitää ihan seuraavaksi katsoa, että kyllä varmaan 11 hyvä. Eli 11 hyvä. Jep. Elikkä lähdetään. Kostetaan neloskuppi. Elikkä kyllä säkin voit jotain puhua. Mutta edes maailman tyhmimmistä kentistä meillä on juuri se nytten tässä. Kiva. Ei sun ääni varmaan kuulu videolla. Sun pitää rääkkyä. Rääk! Joo, elikkä me ollaan tällä kertaa punainen tiimi. Minä oon tossa ylhäällä Luigina ja Toomas on alhaalla Mariona. Ja minä päätin laittaa tämän ensimmäisen mopedin testille tässä, koska ei sen driftinkin näyttänyt olevan kauhean paljon huonompi. Mut se vaan näköjään on. Okei, mä lähden tuolla tokalla. Tuolla samalla mikä nyt aina tulee olemaan. Mä oon ykkönen silti, vaikka mulla on huono mopedi. Älä! Jees! Lähellä oli. Vitsi on huono driftaamaan tää mopedi. Tässä se on vaan 0,1 huonompi driftingki kuin tos mikä tuolla Tomasilla on. Mut silti, oi mä blokkasin sen. Silti jostain syystä on ihan sika huono. Mä en oo vaan pitkään aikaa pelannut. Ei tää näytä olevan yhtään huono. Testataan. Ei tää on yhtään huono, mä lähden tällä mopedilla. Ei vitsi tekis mieli heittää Bowser tonne järveen. Nyt tuli turpaa Bowser. Ei! Minä kuolenkin nitsettävän ahterista veli. Nyt tuli. Peach, mene pois ja kuka sua haluaa, Me! Mä otan tokan mopedin. Ei tästä tule mitään. Tällä kertaa me hävitään. Ai, nyt sattuu ja pahasti. That dog ääni. Mä en taju miksi aina, kun mä ollaan sininen, me hävitään. Jos mä oon punainen, niin itse asiassa mä testaan eka kertaa, joten pitää katsoa, voidaan me ihan rennosti nää. Ei, me hävitään. Tää on niin huono mopedi. No ostaa mulle paremman mopon! Toomas, miksi sä ostit mulle näin huonon mopon? Älä selitä! Mä syljet täysin naamaa. Kerro, miksi sä ostit mulle näin huonon mopedin. Kato nyt kun mä yritän driftaa, mä menen. Kappas vaan, en mennytkään. I'm the best. Hurry up! Sä oot 7. Nä. Jou. Minä kuolenkin itse. Alright! Mikä sä olitkaan Mario? Moi Mario! Miten menee? Jäikö nenä oven väliin? Ai jee, definition kumme. Pois tieltä, luuseri! Superstar! Oi, katsokaa mikä driftingiä! Oi, ottakaa siitä! Retkää siitä niin!
Kato saatekaa! Ja hei! I'm a Mario! Juhu, tää tulee Luigi vitsi! Ja Luigi menee kärkeen! Luigi on paras! Aista sinä homel Mario! Mä oon kakkonen tuolla. Sikis ketään! No meidän tyttö on. Aha. Voitinko? Joo, voitettiin. 2 pisteellä. High five! Pop. Ei, high five! Pop. That high five ääni. Noniin. Let's get it ready. Let's get it ready, bitch. Let's get it ready, bitch. Wow, kato Mario, miten surkeet grafiikat tässäkin rantapaikassa on. Me pois Mario! Mä oon eka! Mä oon eka! Mä haluun olla, mun pitää olla eka, mä oon ykkösplayeri. Saatte mun sidekicki nytten, saan Luigin peli, me pois tuon, kukaan ei halua suoraan. Vitsin looseri. Kuuntele, Bowser, me pois, kukaan ei halua suokaa. Bowser! Kuunteletko sä? Älä yhtään yritä keulia mua pakoon, kuule. Et sä mua pakon pääse, mä tuun sun kotiin ja vitsi murtaudun sinne, hä? Mä tuun sun kotiin ja sitten mä varastan sun, kuule, me pois Bowser! Pommi on ahteriin! Täältä tulee! Vitsi mikä slide, vitsi mä oon paras! Ai! Bowser, nyt tuli turpaa! Sä saat kuonoa kun mä nappaan sut! Mä nappaan sut vielä. Noniin, nyt tuli turpaa vitsi. Ahaa, sinne meni Bowserin unelmat. Blokkasin. Ei ollut vale. Mä keulin vitsi mopolla. Luin silleen. Se tuntuu niin hyvältä. Sininen tulee. Oh my god! Boom! Ei sille, what the fuck? Boom! Oh yeah, that feels so cool, man. That feels so cool, man. La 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 la. La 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 la. En mäkään enää tiedä. Nyt tuli turpaa! Kaikki kuolee poveruksi. Grab baddies! Grab baddies! Come here! Krabby Patties paremmin niinku Krabby Puddies. En mäkään. Häh? Sä? Missä? Minä kuolenkin itse saman ahterista. Minä oon kolmas! Minä oon kolmas! Varjo, älä keuli mun naaman eteen! Varjo! Varjo! Oi, blokkasin! Mä blokkasin! Sovitaan, että mä blokkasin! Ja minä tulen taas ensimmäiseksi! Luigi on paras! High five! High five! Thomas, high five! Kato, me voitettiin! Vitsi, siniset häviää meille. Se on tasapeli, ihme asia. Pepsi Next. Ilmainen mainos. Pepsi Next. Tässä mä oon hyvä, tässä mä oon hyvä. Red is Zamir gas. Red is Zamir gas. No eihän olla. Se et mä oon punainen me ollaan vihollisia. No ei, me ollaan punainen tiimi. Hei Mario! Et ohita mua! Saamari Mario, mä syön sun sielun! Mario, mä syön sun sielun! Ongelma banaania. Donkey Kong! Ota banaani, ota banaani! Tee niinku mä. Ota banaani. Kuka muu muka? Luigi! Luukuttaa! Luigi Chiikinen! Sininen tulee. No eikä tule! Oh my god! Wario! Nyt tuli turpa! Wario! Wario! Power of Justice!
Warriors Power of Justice! Haha, Tuani! Itse mun ääni on ihan sika käheä aina kun mä kiutolen. Bowser! Wario! Wario! Oh yeah! Look at that swag ass! Look at that swag ass! Look at that, look at that, look at that swag ass! Swag ass, motherfucker! Motherfucker! Hei Mario! Nyt tuli turpaa! Banaaniräjähdyspommisysteemi! Look at that ass, girl! Shake that ass for me! Shake that ass for me! Come on, girl! Look at that swag ass! Look at that swag ass! Ah, et osunut! Ai! Cheek! Luukuttaa! Ah! Itse asiassa mä en taju itekään, miksi mä aina teen Cheekistä pilkkaa ja se Cheek on mun lempiartisti. Uhuhu! Cheek! Luukuttaa! Cheekinen luukuttaa itsensä pois. Tää tarataan itse. Oh, ei varo sinekilpi! Boom! Ei, koska sit taas liian helppo tää peli. Look at that swag ass. Miten sä voit olla eka? Mun pitäis olla eka. Et sä taju. Mun pitäis olla eka. Mun. Kiitos. Looseri. Hei! Looseri. Ai. Ei, nyt tuu. Ai. Juu. Blokkasin. Oi. Niin, tosta näkee maailman helpoiten läpi. Jopa banaanit on parempi jekku kuin toi. Juu. Oh yeah. Oh yeah. Woohoo. Luigi's number one. Luigi's number 100. Luigi's number 100. Luigi's number 100. Oh yeah, look at that swag ass. Oh yeah, metsään. Okei, no niin. Laitettiin. Viimeinen. Mä luulen, että me hävitään, kun mulla on tää, mutta tää on itse asiassa aika hyvä mopo. Niin. Tää pitää pitää itse asiassa äkkiä, mulla on enää komeros 1% akku. Itse taas pitää rupea latailemaan, tässä kestää sika vähän akku. Oh. Wario! Wario Kart Wii, se on semmoinen kaikkien... Wario Kart Wii on melkein sama asia kuin vitsi suurin painon pudottaja, koska itse asiassa ei oo. Se olisi huonoin painon pudottaja, koska Wario on niin läski, että se peittää koko tän radan. Tuomas, kuulit sä? Tuomas, kuuntelit sä? Wario on niin läski, että se peittää tän koko radan. Varion maha! Yi! Se haisee ja siinä on karvoja. Yoshi! Yoshi on meidän puolella. Hyvä Yoshi, hyvä tyttö. Yoshi on tyttö. Itse asiassa Yoshihan ei oo tyttö eikä poika. Ja mun pitäis laittaa varmaan itse asiassa tät pelin sound-efektejä vähän hiljemmalle. Tai siis näitä volyymiä, niin volyymi tietenkin. Volyymi pitäis laittaa vähän hiljaisemmalle. Uudestaan sai itekään selvää. Vitsi, Fast and Furious Mario Kart Edition. Shake that banana for me. Shake that banana for me. Come on, girl. Miksi mä menen koko aika mutaan? Tuomas, miksi mä oon tyhmä? Miksi mä oon tyhmä? Kerro. Voisiko joku selittää minulle, miksi mä oon tyhmä? Kaikki laittaa kommenttiin, miksi Tomi on tyhmä, koska Tomi on tyhmä. Hehehe. Koska sellaisiksi jotkut ihmiset vain syntyvät.
Mä en tiedä itse... Mario! Kun sä kehtaat olla mua ennemmin. Ei mut Mariohan aivan sama unohdetaan. Melkein tipu. Ai se on vasta... Okei, ihan sama. Unohda mun. Koska sitä se ei ollut. Ja molemmat lennettiin Mario! Älä riehu! Miksi jotkut menee takaperin tän kenttään? Mä en tajua. Ai! Hullut! Bowser, me pois! Porser! Possu Porser! Bye bye! Me itses huudetaan ihan kauhean kovalla äänellä. Nyt vasta huomasin. Ai niin, mä huudan siksi, koska mä en kuule ite tätä ääntä. Mario, me pois! Kuka ei ollut? Kaikki tahtoo nähdä Luigin ja Valuigin. Partit ovat parhaat, ihmiset maksaa massia. Partit ovat parhaat, ihmiset maksaa kasia. Joo, toi oli hyvä vitsi. Ai, ei vitsi ku banaani. Oh yeah, Luigi almost win. Juuri näin, juuri näin, juuri näin. Jes, me voitettiin. Sä otit ihan eri muotoa. Mä haluaisin ottaa saman. No niin, victory for red team. Seuraavalla kerralla ollaan punainen tiimi. Jop. Tykätkää tästä videosta, jos näin oli. Se auttaa mua tosi paljon. Supatkaa myös mun kanavaan ja sitten itse asiassa mun pitäisi sanoa toi vasta tässä kohtaan. Seuratkaa mua fansissa Instagramissa, niin tiedätte enemmän. Mut se olisi nyt sit tällä kertaa. Moro! Moro!